meidän paatio. Me tultiin takaisin Italiaan. Mikä paikka tää oli? Bari. Bariin tultiin nyt, kun päästiin satama Hälinästä pois, niin ajateltiin päivittää vähän tätä videoa. Lähdetäänpä lompsimaan tonne Kaapuntille ja katsotaan mitä siellä näkyy tästä satamasta. Jopa vähän vielä tuosta laivasta. Tuolla me paljon vietetään aikaa. Siinä on tuossa on mukava tuossa takana käydä aina monesti katsomassa kun lähdetään. Siitä mä oon kuvannutkin vähän. Joo, me lähdetään lompsimaan. No niin, eihän me kauas tarvitse kävellä, kun löytyy uimapaikka täältä satamalla. Täällä on kalastajia ja mukavan näköistä snorkelauspaikkaa selkeästi. Tuonne vaan snorkelaamaan sitten. Virkistyy. Täällä on vähän aika painostava ilma, ihan niin kuin ajateltiin, että varmaan niin kuin ukkosta olisi ilmassa. On semmonen painostava tämä ilma-ala täällä. Tuossa mä ajattelin käydä snorkelaamassa. On tuo suht kirkkaan näköinen vesi. Joo. Tylsä paikka Sirpasta on tämä. No niin. Mä kävin tässä snorkelaamassa, ei tänne liitti kameraa ottaa, kun vähän tämmöstä kivikkoa, niin en vihti kameran kanssa, joutuu aika kovasti uimaan tuossa. Ilman räpylöitä, se on vähän kameran kanssa semmoista rämpimistä. Tulipahan käytyä tuossa. Ajattelin mä ennen kuin lähdetään tästä kävellen, kun Sirpa on ihan tylsistynyt tähän paikkaan ja tuossa istuskelee, ei halua uida, niin minä käyn yhden kerran vielä snorkelaamassa, niin sitten jatketaan lompsimista. Uimalla olisi paljon kevyempi liikkua. Ei käy jalkapohjiinkaan yhtään. Mitä nyt pikku nirhama tuli tuohon jalkaan, kun nousin tuolta veestä. Niin. Joo, tämmöstä. Joo, semmonen aallonmurtaja siinä. Ei vaan ilman räpylöitä. Tämän kummempaa saaputtaa. Jotain kuitenkin. Siinä on ukot kalalla käyneet. Saaneet kaloja kyyssä. Perkkailevat. Siinä on tullut minusta mustekalaa perkkasivat tuossa. Mä en niitä nähnyt, niitä nyt ei näkään kyllä kun on niin. Mustekalat semmosia otuksia, että pitää aika tarkkaan kätellä ennen kuin niitä näkee. Ainaksaan kivenkolossa piilossa ja sille. Joo, tuli paha uitua. Pitää lähteä kun Sirpa alkaa pitkestua. Kyllä tässä vaikka pitempäänkin olisi viihtynyt. Simpukoita ne näköjään
Sinisimpukoita ne näköjään ukot on tuossa putsaamassa. Noniin, tulipahan uitu. Tämmössä joku askarrellus.